Jääkiekkovalmentajan vastuu on suuri. Pelaajat taistelevat kentällä, mutta jos ei kulje, pannaan valmentaja ulos. Kiekkovalmentajan työsopimus on harvemmin monivuotinen. Esimerkkejä pitkistäkin valtakausista kuitenkin löytyy. JYP-luotsi Risto Duffa on jakanut ohjeita Hippoksella vuodesta 2007, ja tämänhetkinen sopimus pitää hänet joukkueessa aina kevääseen 2014. No, kakkuja saa eri mittaisia aina rikoksen mukaan. Näinhän se menee. Että en mä tiedä, mitä pahaa mä oon tässä tehnyt. Duffa on viihtynyt myös aiemmin samalla rikospaikalla pidempään. Ennen hurrikaanipaitojen päävalmentajan pestiä entinen maalivahti jakoi käskyjä peräti 8 vuotta putkeen Mikkelin jukkureissa. Vaikka työpaikka sijaitsee nykyään Jyväskylässä, asuinpaikkana toimii edelleen Mikkeli. Myös monet muut liigaluotsit asuvat työpisteensä kanssa eri paikassa. Kilometrejä vuosittain siis tulee, mutta matkanteossa on myös omat hyvät puolensa. Tämä vaatii paljon, mutta sitten tästä on erittäin vaikea niin kuin päästä irti. Ja mä ainakin fyysisesti pääsen irti tuossa matkan aikana. Ja taas päinvastoin, kun tänne tulee, niin on myös aika ajatella. Niin hullulta ja uskomattomalta, että se tuntuu, niin mäkin voin jopa ajatella välillä, niin siinä on sitä aikaa. Mä laskin tässä, että jos 7 tunnin yöunia keskimäärin nukkuu ihminen päivässä, niin mä ajan tuolla autolla pelkästään näitä työajoja niin 32 päivää vuodessa. Et kyllä siinä on aikaa ajatella, jos on vaan välineitä. Ja nyt on annettu tämmöiset välineet. Ja se auttaa tosi paljon tässä työssä. Pystyy työstämään. Ei tarvitse työstää siellä kotona, vaan pystyy työstämään sitä ajatustyötä tuossa matkalla. Like a ball in a chain. Valmentamisen voisi kuvitella stressaavaksi, hermoja raastavaksi touhuksi. Selvä on ainakin se, että tappioputken pidentyessä myös paineet penkin takana kasvavat. No, pelit on niinku stressaavin vaihe, se ottelutapahtuma. Ja itse asiassa tämä aika just tässä ennen peliä, se on se stressaavin vaihe. En mä sitten sitä muuta aikaa koe kovinkaan stressaavana, että elämässä on sitten paljon muitakin asioita ja paljon muitakin arvoja, jotka on pinnassa kuin tämä jääkiekko, vaikka tämä erittäin tärkeä onkin ja iso osa haukkaa elämästä, niin kuin jokaisella ihmisellä työ.